Hyvää päivää Inderes TV:n katsojat. Puhutaan tällä videolla analytikko Joni Grönqvistin kanssa Innofaktorista sijoituskohteena. Mennään yhtiön tulos läpi ja myös lähitulevaisuuden näkymiä ja totta kai myös osakkeen arvostusta. Joni, aloitetaan tuloksesta. 3/4 Innofaktorilta tuli luvut eilen pöytään, niin mitä yhtiöllä meni? Innofaktori meni aika odotetusti, voi sanoa, että kyllä liikevaihto ja tulos oli linjassa odotuksiin, ei mitään suurempia yllätyksiä. Eli mitä kun sanot, että menee odotuksiin nähden, niin millaisia ne odotukset sitten edes on? Kyllä, että tuloskasvu jatkaa ja koronavaikutukset, niin ei ole, niin kuin nähtiin tuossa Q2 kanssa, että ei kovin paljon hidasta vauhtia. Innofaktor toimii Pohjoismaissa useammilla markkinoilla, niin nähdäänkö näiden markkinoiden välillä jonkinnäköisiä eroja siinä vauhdissa? Kyllä tämä on niin kuin sama trendi jatkuu, mitä aikaisemmin, ehkä voi sanoa koko vuoden. Suomi on arviomme maata ymmärryksen mukaan kyllä todella vahvassa kunnossa tällä hetkellä. Sitten ehkä nämä muut Pohjoismaat siellä niin kuin vähän vaihtelee, mutta siellä on niin kuin, ehkä voi sanoa, niin kuin, että ne on heikommassa kunnossa tai heikommassa kehitysvaiheessa kuin mitä Suomi on ja dilutoi kyllä tätä kasvu- ja kannattavuusprofiilia. Kun tässä nyt muutaman IT-palveluyhtiön tulos on tullut viime päivinä ulos, niin on tullut sellainen käsitys, että elokuva ei ollut mitenkään hirveän vahva, niin miltä nämä lähikvartaalit oikeastaan nyt näyttävät sektorilla? Joo, kyllä Innofaktor sanoi ihan samaa, mitä muutenkin on kuullut sektoritoimijalta, tai vielähän niin monta ei ole tässä raportoinut, mutta että elokuu oli odotettua pehmeämpi, mutta syyskuussa on myös Innofaktorilla taas niin kuin, mennyt vahvasti, ja kyllä niin kuin johto tuossa konferenssipuhelussa ja tuossa eilisellä videollakin toimitusjohtajan haastattelussa, niin indikoi, että kyllä niin Q4 näyttää hyvältä ja vähän rohkeni vielä siinä avaamaan ensi vuotta kanssa, että jatketaan vielä kasvu ja kannattavuus parannus vaihteella, näin ainakin itse tulkitsin sanoja. Eli kyllä niin näkymät on sopiva rohkaisevia. Mennään sitten viimeisenä Innofaktorin osakkeeseen arvostukseen. Yhtiöhän käänne on edennyt erinomaisesti nyt viime kvartaaleilla ja viime aikoina, niin miltä osakkeen arvostus näyttää sun silmään? No kyllä se huomioiden meidän aika maltilliset kasvu- ja kannattavuusennusteet, niin kyllä se halvalta näyttää. Ja sitten kun miettii just niin kuin sanoit, että käänne on edennyt jo pidemmän aikaa ja yhtiö on siellä ei ole samalla tavalla nyt ainakaan vielä tullut, ja Suomi menee niin vahvasti, ja tilauskantakin antaa sen verran tukea, sehän on kasvanut jo 2 vuotta todella voimakkaasti, ja nyt tietenkin kun on isolla tasolla, tai korkealla tasolla, niin se kasvu on hidastunut, mutta tämä iso tilauskanta niin madaltaa sitä riskiä ehkä, että näitä pettymyksiä tietenkin tulisi, että kun siellä niin kun sitä tekemistä löytyy. Niin tässä valossa niin kyllä toi riskiprofiili on laskenut ja arvostus näyttää maltilliselta nämä meidän ennusteet huomioiden. Sittenhän toi yhtiöhän ehkä tuohon niin kuin sijoittajan kannalta ihan mielenkiintoista, mitä on ollut monta vuotta sijoittajat kyselleet Innofaktorilta jo, niin yhtiöhän tuossa Q3 ilmoitti myös alkamassa maksaa osinkoa. Eli tämähän on ehkä käännetään uusi sivu Innofaktorin tavallaan tarinassa, että yhtiöhän tuossa 2010 tai oikeastaan ennen 2010-lukua jo kasvoi todella vahvasti yrityskauppavetoisesti. Kyllähän tätä yrityskauppavetoista kasvuun tullaan jatkamaan ymmärryksen mukaan vielä, mutta ehkä hieman pienemmin ja maltillisemmin askelin kuin aikaisemmin. Nythän yhtiö on saavuttanut tämän pohjoismaisen aseman, mikä silloin oli strategiassaan, että nyt varmasti tullaan ehkä näkemään sitten enemmän tämmöisiä täsmäostoja ja ehkä luultavimmin Suomen ulkopuolella sitten vauhtittamisen kanssa. Mutta tietenkin tämä osingon komponentti niin tuo ehkä vähän tämmöistä lisää maustetta ainakin osan sijoittajien mielestä. Jos ajatellaan vielä, että mistä osakkeen tuotto-odotuskomponenteista muodostuu, niin osinko on totta kai yksi, sitten toinen on se tuloskasvu ja kolmas on sitten tietysti arvostus. Jos
kertoimet vaan nousevat. Näetkö sinä, että Innofactorin osakkeen arvostuskertoimissa olisi nousuvara? Kyllä me ollaan vähän puhuttu, että kyllä tämä niin kuin, tai Innofactori on, koska käänne on edennyt ja yhtiö on just niin kuin sanoit kanssa tuossa, että ehkä tulossa ulos sieltä käänneyhtiön lokerosta, on toinen jalka jo ulkona sieltä. Kyllähän tämä niin kuin antaa perustella jo, että voisi niin kuin lähemmäs sinne sektorin keskimääräistä tasoa. Sitten mun toisaalta, niin kyllä koko sektorin niin kuin koronan myötä nämä kysyntäfundamentit on vahvistuneet ja yhtiöthän selviää, pystyy kasvattamaan tuloksia, niin kuin nytkin nähtiin, niin koronasta huolimatta. Niin kyllähän nämäkin asiat niin antaa tukea sillä, että olisi perusteltua maksaa vähän enemmän osakkeesta. Kiitos Joni kommenteista. Hyviä kommentteja. Lopetetaan tähän. Innofactoria voi tosiaan seurata indes.fi:ssä. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää syksyn jatkoa. Muistakaa lukea analyysejä ja tehkää myös hyviä osakepoimintoja.